Hyvät kuuntelijat, olemme kokoontuneet asiantuntijoidemme kanssa jälleen Koranin ääreen. Koraniohjelman jakso on 55. Paikalla ovat asiantuntijamme Imami Anas Hasar ja professori Jaakko Hämeenantti. 58. suura on siis kiistelyn suura. Mihin katseenne kiinnittyy tässä? ensimmäisessä suurassa tänään? Eli kiistelyn tai oikeastaan museedilä, eli, eli kiistelevä nainen, joka on, on, väittelevä nainen, joka on väittellyt profeetan kanssa siellä keskellä yötä, niin, tai niin että puhuu ongelmastaan hänen miehensä kanssa, joka oli vanut tai väittänyt häntä ikään kuin – että hän on samanlainen hänelle kuin oma äitinsä, eli ei koskisi häneen. Ja sitten halusi palata, niin nainen ei hyväksynyt noin vain paluuta, vaan lähti kysymään profeetalta. Ja tässä myös erikoisuuteen tässä suurassa, että se puhuu medinalaisesta yhteisöstä. Ja miten on yhteisö tämä ja seuraavaa, niin nähdään sitten, että siinä on monta elementtejä, ja koko jakson aikana vielä tulee myöhemmin. Tekopyhät. Eli nähdään kaikki elementit, jotka ovat tässä medinalaisessa ympäristössä sekä uskovat pakanalliset ja tekopyhät ja juutalaiset, jotka asustivat sitten tässä, tässä yhteisössä. Niin se alkaa, alkaa tästä. Tässä nimenomaisessa suurassa on, on tämä sääntö, mikä liittyy tähän avio, avioliitto-ongelmaan. Ja sitten on paljon sitten eettisiä ohjeita. Tämä on myöskin suuri, joka aika vahvasti korostaa profetta Muhammedin asemaa. Eli useimmiten profetan asemaa ei hirveästi korosteta siellä, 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 Koranin sisällä. Eli toki, toki hän on sieltä tavalla tärkeää, että häntä puhutellaan. Koranit niin kuin kuin tulee hänen kauttaan. Mutta tässä, tässä useampaan kertaan puhutaan sitä profeetan tottelemisesta tai sitten vastaavasti siitä, että on ihmisiä, jotka ovat tottelemattomia ja korostetaan sitä profeetan auktoriteettiasemaa, että häntä kuluu totella. Ja myöskin se, että, että sanotaan, että jos ihmiset haluavat keskustella kahden kesken profeetan kanssa, niin heidän pitäisi antaa almuja sitä ennen. Eli joka tavalla tässä näkyy semmoinen profeetta Muhammedin erittäin vahva asema sille Medinan kauden yhteisössä, että hän on ollut niin kuin tavataan sanoa, että hän on ikään kuin profeetta ja valtionpäämies tuohon aikaan. Ja se on myöskin sellainen tekijä, joka erottaa aika paljon kristinuskoa ja islamia toisistaan tietyissä asioissa, mistä täälläkin on ihan näissä joskus puhuttu. Että islam oli alusta alkaen niin valtion uskonto, ja profeetta Muhammad oli ikään kuin valtion päämiehenä sitten siellä, ja Koranissa on paljon yhteisöistä lainsäädäntöä, joka toki saattaa toteutua vain islamilaisessa valtiossa, että se on niin rakennettu jo valmiiksi enemmän valtiolliseksi. Siinä missä kristinusko on toki huomattava niin epävarma siitä, miten siihen keisariin pitää suhtautua, mitä kaikkea keisille pitää antaa ja mitä ei pidä antaa. Ja tämä on yksi sellainen ero, joka näkyy kahden uskonnon historiassa ihan nykypäivää myöten me eteenpäin. Seuraavana on suura 59, kokoamisen suura. Mikä sen ydin mielestänne on? Tämä puhuu kahdesta, kahdesta pääasiasta, niin ensinnäkin, mikä liittyy, kun, kun äsken puhuttiin, että profeetta oli päämies tai valtion, valtion päämies, niin siinä oli sopimuksia, kun, kun Medina perustettiin. Ja tässä yhden äh, sopimuksen rikkomisen seurauksena, niin yksi heimo, heimo juutalaisheimo, sitten karkotettiin. Ja äh, Jumala puhuu siitä, että se on ensimmäinen merkki sitten näistä kokoamisesta tuomionpäivään. Eli äh, koska tuomionpäivänä kaikki kerätään äh, sitten Levantin alueelle, ja tämä oli ehkä ensimmäinen joukko, joka joka kerätään sitten, sitten tuohon. Että tämä on, tää on ää, sitä, sitä tuomiopäivää, siitä, siitä tulee se kokoomis, ää, nimi. Ää, Mutta myös tässä sen lopussa kerrotaan myös ää, Jumalan nimistä, ää, hyvistä nimistä, ja tämä on myös tärkeä, ää, tärkeä osa, ää, osa sitä kokonaisuutta ja ää, Nämä, nämä, on luoteltu useita Jumalan nimiä heti toisensa perään. Ja yksi aramien kielellä kauniimmista kohdista, kun, kun sitä luetaan ja vaikuttavimmista ää, Korani, Korania lukiessa. Niin on no, nimet, on hirveän keskeisiä. Keskeisiä islamilaisessa teologiassa, että katsotaan, että Korani mainitsi 99 Jumalan nimeä. Ja ne ovat myöskin ne nimet, joilla ikään kuin oletetaan, että muslimit nimittävät Jumalaansa. Eli siis toki Jumalahan tekee monenlaisia asioita islamin mukaan, että Jumala voisi nimittää periaatteessa minkä tahansa teon tekijäksi, koska hän tekee useampia asioita, mutta katsotaan, että ei ole soveliasta käyttää Jumalasta muuta kuin näitä 99 nimiä, jotka Koranissa mainitaan. Ja miksi näin, niin syynä on tietysti islamin teologian ajatus siitä, että ihminen ei voi tietää, ihminen ei voi järjellään käsittää Jumalaa. Eli jos me rupeamme miettimään omin päin, että mikä, millainen se Jumala on, niin, niin islamin näkemyksen mukaan tuo on tuhon tuomittu yritys, niin me emme voi me voimme miettiä, mitä atomi on, ja niin me voimme sitä inhimillisellä tiedolla, tiedolla sitten päätellä. Mutta teologiset asiat ovat sellaisia, että niistä me emme islamikäytöksen mukaan voi päätellä mitään. Seuraavana on koettelumuksen suura. Tässä on jotakin hyvin olennaista kerrottu käsittääkseni Abrahamista. Koettelumuksen ja koeteltavan myös suura. Eli se on, puhutaan myös sen, sen lopussa niistä, jotka tulevat Mekasta sitten Medinaan, että väittäen, että he ovat uskovia, niin heitä koetellaan, kysytään toisin sanoen, että niin että vahvistamaan, että ovatko he todella tulleet uskovina vai ei. Niin tämä on, siitä tulee se nimi. Myös keskeisenä on, että, että, uskovan kuuluu puolustautua, kuuluu ylläpitää valtionsa, kuuluu toimia sen vahvan, vahvan valtion puolesta niin tämäkin on äh, keskeinen viesti tässä, tässäkin suurassa. Ja tuo Abrahamin maininta tässä, sen liittyy siihen, että Korani monella tavalla eri tavalla korostaa sitä, että ihmiset eivät ole vastuussa toistensa teosta, joka on vastuussa omasta teostaan. Ja niinpä kun Abrahamin isä ei ollut uskovainen, Abraham ei niin periaatteessa voinut asialle mitään. Eli hän ei voi niin kuin, ei voida ajatella, että kun hän on kerran Jumalan profeetta, niin hän sitten voi hoitaa, hoitaa siinä, niin sitten sinne nepotistisesti kaikkien kaverien ja sukulaisten ja ystävien asiat, joka jokainen on kuitenkin sitten itse siinä vastuussa. Ja tässä, tässä, pitää muistaa, että, että, kun puhutaan puolustuksesta, niin ei tarkoita, että tehdään vihollisuutta toisia kohtaan, vaan, vaan todella valtion kuuluu olla vahva, mutta ei aloittaa vihollisuutta sellaisia syyttömiä, syyttömiä kohtaan ja niiden kohtaan, jotka eivät ole tehneet vääryttä ja olla ylläpitäneet sopimuksia. Niin, että, että, tässä ei, ei pyritä vihollisuuksiin tai erimielisyyksiin toisten kanssa, vaan yhteiseloon. Ja tämä on se viesti, mikä, mikä tässä Abrahamista lähtien sitten seuraavaan kohtaan, että niin, on, on niitä, jotka ovat... Olet hyviä, kohtelleet hyvin, niin pitää olla oikeuden mukaan niin toimia niiden kanssa hyvin. Ja tämä on keskeinen sääntö, jota monet valitettavasti, toivottavasti ei niin monta, mutta kuitenkin niin esimerkkejä nähdään, jotka eivät ymmärrä tätä sääntöä, ja ikään kuin yleistävät. Mutta ihmiset eivät ole aina samanlaisia. On niitä, jotka todella aloittavat vihollisuutta ja niiden kanssa toimitaan sitten sen puitteissa, ja, mutta enemmistö on sellaisia, jotka ovat hyviä niin pitää toimia heidän kanssaan siltä, siltä pohjalta, ystävyyden pohjalta, eikä vihollisuuden pohjalta. Eli tämä yli korostaa sitä, mikä on meilläkin näissä keskustelussa noussut parikin kertaa esille, juuri että tuo jihad, pyhä sota, se on todellakin se valtavirta tulkinta on siitä, että se on puolustus. Taistelut, kun joku hyökkää, niin silloin, silloin puolustaudutaan. Kyllähän sama esimerkiksi Suomessa on sama ajatus, että jos nyt ulkopuolinen vihollinen hyökkää, niin Suomella on armeija, jonka tarkoitus on puolustaa, mutta Suomi ei toivottavasti eikä historiassa ole hirveän paljon lähtenyt, lähtenyt sitten itse sinne hyökkäilemään eri puolilta Meillä on ikään kuin samanlainen ajatus, että, että vastaavasti suomalaisilla kyllä on velvollisuus puolustaa maata, vastaavasti muusta meillä on velvollisuus puolustaa sitä islamin aluetta, mutta hyökätä ei niin kummassakaan. Se Suomen virallinen ulkopolitiikka ei lähde hyökkäävälle linjalle, eikä tällainen mustamien valtaenemmistön käsitys jihadista, se ei ole hyökkäävää. Ja lopuksi vielä Tämän Tämänpäiväisen jakson kuuluu vierekkäisten suura. Ö, olen omassa maallikkotulkinnassani ymmärtänyt tämän sisällön ytimeksi liittolaisuuden korostamisen, mutta ehkä haluatte valaista ja tarkentaa saamani käsitystä, hyvät herrat. Ja tässä, tässä edelleen ehkä jatketaan siitä samasta aiheesta, mistä juuri päätyttiin. Eli tässä puhutaan nimenomaan rivistä, Eli, eli, ja se on se vertauskuva, minkä tässä on, eli että, että muslimit kuuluvat, uskovaisten kuuluu seisoa yhtenä vankana rivinä niin, että, että kun puolustetaan valtiota, niin puolustetaan sitä yhtenä kappaleena, yhtenä, yhtenä rivinä eikä hajantuneena. Silloin ei mitään onnistu. Ja tämä myös konkretisoi niitä sääntöjä, mikä liittyy valtion puolustukseen ja että siihen kuuluu, kuuluu tukea sekä hengellä että omaisuudella. Niin, niin kuin puolustetaan mikä tahansa valtio, niin tämäkin islamilainen valtio niin kuuluu samalla tavalla puolustaa. Teidän tulkintojen perusteella alkaa kuulostaa siltä, että mitä Suomen, Suomen historian tulee, niin talvisota on ollut ikään kuin suomalainen jihad, koska se on ollut oikeutettu puolustussota. Näin hyvin voi, voi suomalaisesta näkökulmasta sanoa. Ja niinhän muslimit ovat osallistuneet siihen myös täällä Suomessakin. Hyvä, kiitoksia. Kuuntelemme. Tämänpäiväisen luenna. 58. Kiistelyn suura Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Jumala on kuullut sen naisen puheen, joka kiisteli kanssasi puolisostaan ja kääntyi valittain Jumalan puoleen. Kyllä Jumala kuulee teidän keskustelunne, sillä hän on kuuleva, näkevä. Jotkut teistä eroavat vaimostaan sanoen tämän olevan heille yhtä kielletty kuin heidän oma äitinsä, mutta ei hän ole heidän äitinsä. Heidän äitinsä on vain se, joka on heidät synnyttänyt. He puhuvat huonoja ja valheellisia sanoja, mutta silti Jumala on armahtava, anteeksi antava. Ne, jotka eroavat vaimostaan sanoen tämän olevan heille yhtä kielletty kuin heidän oma äitinsä ja sitten katuvat puheitaan, Vapauttakoot yhden orjan ennen kuin yhtyvät vaimoonsa. Näin teille opetetaan. Jumala tietää, mitä te teette. Kenellä ei ole tähän varaa? Paastotkoon kaksi peräkkäistä kuukautta ennen kuin yhtyy vaimoonsa, mutta jos joku ei kykene paastoamaan, ruokkikoon kuusikymmentä köyhää. Näin on säädetty, jotta te uskoisitte Jumalaan ja hänen lähettilääseensä. Nämä ovat Jumalan säädöksiä ja uskottomia odottaa tuskallinen rangaistus. Jotka vastustavat Jumalaa ja hänen lähettilästään, lyödään maahan niin kuin ne lyötiin, jotka olivat ennen heitä. Me olemme lähettäneet selkeitä merkkejä ja uskottomia odottaa nöyryyttävä rangaistus. Kun Jumala herättää heidät kaikki henkiin, hän kertoo heille, mitä he ovat tehneet. Jumala pitää siitä tiliä, vaikka he sen unohtavatkin. Jumala on läsnä kaikkialla. Etkö ymmärrä, että Jumala tietää kaiken, mitä on taivaassa ja maassa. Ei ole kolmen neuvonpitoa ilman häntä neljäntenä, eikä viiden ilman häntä kuudentena. Ei tätä vähempää, eikä enempää ilman, että hän on heidän kanssaan, missä he sitten ovatkin. Ylösnousemuksen päivänä hän kertoo heille, mitä he ovat tehneet. Jumala on kaikki tietävä. Etkö ole nähnyt niitä, joita on kielletty pitämästä neuvoa keskenään, mutta jotka kuitenkin ryhtyvät siihen, mistä heitä on kielletty, ja punovat syntisiä ja rikollisia juoniaan ja yllyttävät olemaan tottelematta lähettilästä. Kun he tulevat luoksesi, he tervehtivät sinua eri tavalla kuin millä Jumala tervehtii sinua, ja ajattelevat mielessään eikö Jumala rankaisekaan meitä siitä, mitä sanomme. Helvetissä on heille riittämiin, kun he korventuvat siellä. Se onkin huono määränpää. Uskovaiset, kun puhelette keskenänne, älkää kehottako toisianne syntiin, rikkomuksiin ja tottelemattomuuteen profeettaa kohtaan, vaan kehottakaa toisianne hurskauteen ja Jumalan pelkoon. Pelätkää Jumalaa, jonka luokset teidät kootaan. Tällainen supattelu on saatanasta lähtöisin, ja hän haluaa aiheuttaa sillä uskoville surua, mutta ei hän voi vahingoittaa heitä lainkaan, ellei hänellä ole Jumalan lupaa. Luottakoot, uskovat siis Jumalaan. Uskovaiset, kun teidän käsketään antaa kokouksissa tilaa, antakaa sitä. Silloin Jumalakin antaa teille tilaa. Ja kun teidän käsketään nousta, nouskaa. Samoin Jumala korottaa monta sijaa niitä teistä, jotka uskovat ja jotka ovat saaneet tiedon. Jumala tietää, mitä te teette. Uskovaiset, jos haluatte puhua kahden kesken profeetan kanssa, antakaa almuja ennen keskusteluanne. Se on teille parasta ja sopivinta. Mutta jos teillä ei ole siihen varaa, tietäkää, että Jumala on anteeksi antava, armelias. Kiusaako teitä antaa almuja ennen keskustelua? Jos ette ole antaneet, mutta Jumala on silti ollut teille suopea, pitäkää rukouksenne, antakaa almuja ja totelkaa Jumalaa ja hänen lähettilästään, sillä Jumala tietää, mitä te teette. Mitä arvelet niistä, jotka ovat ottaneet ystävikseen ihmisiä, joihin Jumala on vihastunut? He eivät kuulu teihin, mutta eivät heihinkään. He vannovat väärin, vaikka tietävät. Jumala on valmistanut heille ankaran rangaistuksen, pahoin he ovat tehneet. He pitävät valaansa pilkkanaan ja estävät ihmisiä kulkemasta Jumalan tiellä, mutta heitä odottaa nöyryyttävä rangaistus, eikä heitä hyödytä Jumalaa vastaan heidän omaisuutensa eivätkä lapsensa. He joutuvat tuleen ikuisiksi ajoiksi. Kun Jumala herättää heidät, he vannovat hänelle niin kuin ovat vannoneet teille ja kuvittelevat pääsevänsä pälkähästä. Eivätkö juuri he ole valehtelijoita? Saatana on ottanut heidät valtaansa ja saanut heidät unohtamaan Jumalan. He ovat Saatanan joukkoa. Eikö Saatanan joukko jääkin tappiolle? Ne, jotka vastustavat Jumalaa ja hänen lähettilästään, jäävät alhaisimmiksi, sillä Jumala on säätänyt. Minä ja lähettiläni voitamme. Jumala on voimakas, mahtava. Kukaan niistä, jotka uskovat Jumalaan ja viimeiseen päivään, ei rakasta niitä, jotka vastustavat Jumalaa ja hänen lähettilästään, vaikka nämä olisivat heidän isiään tai poikiaan, veljiään tai muita sukulaisiaan. Heidän sydämeensä hän on kirjoittanut uskon ja auttanut heitä lähettämällä heille luotaan hengen. Hän antaa heidän astua puutarhoihin, joiden notkelmissa virtaa puroja ja joissa he saavat asua ikuisesti. Jumala on mieltynyt heihin ja he häneen. Nämä ovat Jumalan joukkoja. Eivätkö Jumalan joukot menestykin? 59. Kokoamisen suura Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kaikki, mikä on maassa ja taivaassa, ylistää Jumalaa. Hän on mahtava, viisas. Hän on ajanut uskottomat kirjan ihmiset kodeistaan ensimmäistä kokoamista varten, vaikka te ette uskoneet, että he joutuisivat lähtemään. He taas luulivat, että heidän linnoituksensa suojelisivat heitä Jumalaa vastaan, mutta Jumala kävi heidän kimppuunsa sieltä, mistä he eivät osanneet odottaa, ja sinkosi pelon heidän sydämeensä. He tuhosivat talonsa omin käsin uskovien avulla. Ottakaa opiksenne, te, jotka ymmärrätte. Elle Jumala olisi säätänyt heidän osakseen maanpakolaisuutta. Hän olisi rangaissut heitä jollain toisella tavalla tässä maailmassa. Tuon puolisessa heitä odottaa tulen rangaistus, koska he ovat vastustaneet Jumalaa ja hänen lähettilästään. Joka vastustaa Jumalaa, tietäköön, että hän on ankara rankaisemaan. Katkaisittepa te nuoria palmuja tai jätitte ne pystyyn, se tapahtui Jumalan luvalla, jotta hän saattaisi syntiset häpeään. Älkää pyytäkö sellaisia hevosia tai muita ratsuja, joita Jumala antoi lähettiläälle heiltä saatuna saaliina. Jumala antaa lähettiläittensä valtaan kenet tahtoo. Jumala on kaikki valtias. Se minkä Jumala on antanut lähettiläälleen saaliina kaupunkien asukkailta, kuuluu Jumalalle, lähettiläälle, sukulaisille, orvoille, köyhille ja matkamiehille, jottei se joutuisi vain rikkaiden käyttöön. Ottakaa vastaan se, mitä lähettiläs teille antaa, ja luopukaa siitä, mistä hän teitä kieltää, ja pelätkää Jumalaa, sillä hän on ankara rankaisemaan. Se kuuluu myös niille köyhille, jotka ovat joutuneet jättämään kotinsa ja omaisuutensa tavoitellessaan Jumalan suosiota ja armoa, ja auttaessaan Jumalaa ja hänen lähettilästään. He ovat vilpittömiä. Ne, jotka ovat asettuneet asumaan ja omaksuneet uskon ennen heitä, rakastavat niitä, jotka pakenivat heidän luokseen. He eivät tunne tarvitsevansa mitään siitä, mitä näille on annettu, vaan jopa suosivat näitä enemmän kuin itseään, vaikka olisivat itsekin puutteenalaisia. Ne menestyvät, joita on suojeltu saituudelta. Ne, jotka tulivat heidän jälkeensä, sanovat. Herramme, anna anteeksi meille ja veljillemme, jotka tulivat uskoon ennen meitä. Äläkä aseta sydämeemme vihaa toisia uskovia kohtaan. Herramme, sinä olet laupias, armelias. Etkö ole huomannut, kuinka teeskentelijät sanoivat uskottomille tovereilleen, jotka kuuluivat kirjan kansaan? Jos teidät ajetaan pois, me lähdemme teidän kanssanne. Me emme koskaan tottele ketään, joka vastustaa teitä. Jos teitä vastaan käydään taisteluun, me autamme teitä. Jumala voi todistaa, että he valehtelivat. Jos kirjan ihmiset ajetaan pois, he eivät lähde heidän kanssaan, ja jos näitä vastaan taistellaan, he eivät auta heitä. Ja vaikka olisivat auttaneetkin, he olisivat pian kääntyneet pakoon, eikä heitä olisi sen jälkeen enää autettu. He pelkäävät mielessään teitä enemmän kuin Jumalaa, sillä he eivät ymmärrä. Eivät he uskalla taistella kaikkia teitä vastaan muuta kuin linnoitetuista kaupungeista tai muurien takaa. Omassa keskuudessaan he kyllä ovat olevinaan vahvoja. Sinä luulit heidän olevan yhtenäisiä, mutta he olivatkin sisimmässään hajanaisia, sillä he eivät ymmärrä. He ovat kuin ne, jotka hieman ennen heitä saivat maistaa tekojensa karvasta hedelmää. Heitä odotti tuskallinen rangaistus. Tai he ovat kuin saatana, joka sanoi ihmiselle, ole uskoton. Kun ihminen oli, saatana sanoi, minä sanoudun irti sinusta, minä pelkään Jumalaa, maailman Herraa. Heidän kaikkien loppunsa on sama. He joutuvat ikuisiksi ajoiksi tuleen. Tämä on pahantekijöiden palkka. Uskovaiset, pelätkää Jumalaa ja katsokoon jokainen, mitä on varustanut itselleen huomiseksi. Pelätkää Jumalaa, sillä Hän tietää, mitä te teette. Älkää olko niin kuin ne, jotka unohtivat Jumalan. Jumala sai heidät unohtamaan itsensäkin. He ovat syntisiä. Eivät helvetin ja paratiisin asukkaat ole samanveroisia. Paratiisin asukkaat ovat ne, jotka voittavat. Jos lähettäisimme vuorelle tämän koraanin, näkisit vuoren murtuvan nöyränä Jumalan pelosta. Tällaisia vertauksia me esitämme ihmisille, jotta he pohtisivat. Hän on Jumala, ei ole muuta Jumalaa kuin hän. Hän tietää niin salaisuudet kuin julkisetkin asiat, ja hän on armelias, armahtaja. Hän on Jumala, ei ole muuta Jumalaa kuin hän. Kuningas, pyhä, rauha, suojelija, vartija, mahtava, väkevä, majesteettinen. Jumala on niiden yläpuolella, joita he asettavat hänen rinnalleen. Hän on Jumala, luoja, laatija, muovaaja. Hänelle kuuluvat kaikki kauneimmat nimet ja kaikki mikä on taivaassa ja maassa ylistää häntä. Hän on mahtava, viisas. 60. Koettelemuksen suura Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Uskovaiset älkää ottako ystäviksenne minun ja itsenne vihollisia. Tekö tarjoaisitte heille rakkauttanne, vaikka he ovat kieltäneet sen totuuden, jonka te olette saaneet, ja ajaneet lähettilään ja teidät pois vain, koska te uskoitte Jumalaan, Herranne. Älkää ottako heitä ystäviksenne, jos olette lähteneet taistellaksenne minun tielläni, minun suosiotani tavoitellen. Te osoitatte heille salassa rakkautta, vaikka minä tiedän parhaiten, mitä te salaatte ja mitä tuotte julki. Se teistä, joka tekee näin, on eksynyt tasaiselta tieltä. Jos he saavat teidät valtaansa, he ovat teidän vihollisianne, tekevät teille vahinkoa ja puhuvat teistä pahaa haluten teidänkin luopuvan uskostanne. Kun Jumala ylösnousemuksen päivänä erottelee teidät, eivät sukulaisenne eivätkä lapsenne voi teitä auttaa. Jumala näkee, mitä te teette. Abrahamissa ja hänen seuraajissaan teillä on hyvä esikuva. He sanoivat kansalleen: Me sanoudumme irti teistä ja niistä, joita te palvotte Jumalan lisäksi. Me kiellämme teidät, ja välillämme on viha ja vihollisuus aina siihen asti, kunnes te uskotte yksin Jumalaan. Abraham tosin sanoi Isälleen: Minä pyydän anteeksi sinun puolestasi, vaikka en voikaan auttaa sinua Jumalaa vastaan. Herramme, sinuun me luotamme ja sinun puoleesi käännymme. Sinun luoksesi on matkan määrä. Herramme, älä saata meitä uskottomien käsiin, vaan anna meille anteeksi, Herramme, sillä sinä olet mahtava, viisas. Siinä on hyvä esikuva niille teistä, jotka toivovat kohtaavansa Jumalan viimeisenä päivänä. Joka kääntyy pois, tietäköön, että Jumala on vauras, ylistetty. Kenties Jumala asettaa rakkauden teidän ja vihollistenne välille, sillä hän on mahtava ja hän on anteeksiantava, armelias. Ei Jumala kiellä teitä olemasta hyviä ja oikeudenmukaisia niille, jotka eivät ole taistelleet teitä vastaan uskontonne tähden, eivätkä ajaneet teitä pois kodeistanne. Jumala rakastaa oikeudenmukaisuutta. Sen sijaan Jumala kieltää teitä ottamasta ystäviksenne niitä, jotka ovat taistelleet teitä vastaan uskontonne tähden, ajaneet teidät pois kodeistanne tai auttaneet ajamaan teidät pois. Joka ottaa heidät ystävikseen, on pahantekijä. Uskovaiset, kun luoksenne tulee kodistaan paennut uskova nainen, kuhetelkaa häntä, vaikka Jumala tunteekin hänen uskonsa parhaiten. Jos huomaatte hänen todellakin uskovan, älkää käännyttäkö häntä takaisin uskottomille, sillä he eivät enää ole sallittuja toisilleen, vaan antakaa hänen miehelleen se, mitä hän on antanut vaimolleen. Teille ei lasketa synniksi sitä, että otatte uskottoman miehensä kodista paenneen uskovan naisen vaimoksenne, kunhan annatte hänelle hänen myötäjäisensä. Älkää pitäkö kiinni avioliitosta, jonka olette solmineet uskottoman naisen kanssa, vaan pyytäkää uskottomilta takaisin se, mitä olette heille antaneet, ja pyytäkööt he takaisin, mitä he ovat antaneet. Tämä on Jumalan päätös, jonka hän on antanut teille. Jumala on tietävä, viisas. Jos joku teistä menettää vaimonsa uskottomille ja te saatte saalista, antakaa hänelle sen verran, mitä hän on antanut vaimolleen, ja pelätkää Jumalaa, johon te uskotte. Profeetta. Kun luoksesi tulee uskova nainen sopimaan, ettei hän aseta ketään Jumalan rinnalle, ei varasta, ei tee huorin, ei surmaa lapsiaan, ei esitä perättömiä valheita, eikä vastusta sinua siinä, mikä on kohtuullista, niin tee liitto hänen kanssaan ja pyydä hänen puolestaan Jumalalta anteeksi. Jumala on anteeksi antava, Armelias. Uskovaiset. Älkää ottako ystäviksenne ihmisiä, jotka ovat saaneet päälleen Jumalan vihan. He ovat luopuneet tuon puoleisen toivosta, aivan samalla tavalla kuin uskottomat ovat luopuneet haudoissa olevista. 61. Vierekkäisten suura. Jumalan, Armelian armahtajan nimeen. Kaikki, mikä on maassa ja taivaassa, ylistää Jumalaa. Hän on mahtava, viisas. Uskovaiset, miksi te vain puhutte, mutta ette tee? Jumala inhoaa suuresti sitä, että te vain puhutte, mutta ette tee. Jumala rakastaa niitä, jotka taistelevat hänen tiellään vierekkäin, aivan kuin he olisivat vankkamuuri. Mooses sanoi kansalleen, kansani, miksi te kiusaatte minua, vaikka tiedätte, että Jumala on lähettänyt minut teidän luoksenne? Kun he kääntyivät syrjään, käänsi Jumalakin heidän sydämensä syrjään. Jumala ei johdata syntisiä. Jeesus, Marian poika, sanoi. Israelilaiset, Jumala on lähettänyt minut teidän luoksenne todistamaan oikeaksi sen Tooran, joka oli ennen minua, ja tuomaan ilosanoman lähettilästä, joka tulee minun jälkeeni ja jonka nimi on kunnioitettu. Kun hän näytti heille selkeät todisteet, he vain sanoivat, tämä on ilmiselvää taikuutta. Kukapa olisi pahempi kuin se, joka sepittää Jumalasta valheita, vaikka häntä kutsutaan alistumaan? Jumala ei johdata pahantekijöitä. He haluavat puheillaan sammuttaa Jumalan valon, mutta Jumala tekee valonsa täydelliseksi, vaikka uskottomat sitä inhoaisivatkin. Jumala on lähettänyt lähettiläänsä tuomaan johdatuksen ja oikean uskonnon, jotta se voittaisi kaikki muut uskonnot, vaikka monijumalaiset sitä inhoaisivatkin. Uskovaiset, kerronko teille kaupasta, joka pelastaa teidät tuskalliselta rangaistukselta? Uskokaa Jumalaan ja hänen lähettilääseensä ja kamppailkaa Jumalan tiellä hengellänne ja omaisuudellanne. Tämä on teille parasta. Kumpa vain tietäisitte. Jos näin teette, hän antaa teille teidän syntinne anteeksi ja sallii teidän käydä puutarhoihin, joiden notkelmissa virtaa puroja ja suloisiin asumuksiin Edenin puutarhoissa. Tämä on suurin voitto. Vielä muutakin, mikä on teille mieleen. Jumalan apu ja lähellä odottava voitto. Julista siis ilosanomaa uskoville. Uskovaiset, auttakaa Jumalaa. Jeesus, Marian poika, sanoi opetuslapsille. Kuka auttaisi minua kohti Jumalaa? He vastasivat, me olemme Jumalan puolella. Osa israelilaisista uskoi, mutta osa ei uskonut. Niin me autoimme uskovia heidän vihollisiaan vastaan, ja he voittivat.